No niin, sieltä se syksy sitten kuulkaa tuli silleen, että huru lumpsista vaan. Mä oon tässä nyt parhaillaan kävelemässä kohti postia. Mulla on tullut Asokselta mun tilaus, niin käyn hakemassa sen. Ja joo, mun ei edes pitänyt tänään kuvaa mitään maideita. Mut jotenkin sit kun lähti himasta, niin tuli vaan semmonen fiilis, että hei, nappaanpas kameran mukaan. Ja nyt olette siellä messissä mukana mun päivässä ja katsotaan mitä tässä tulee. Nyt olisi vaatteet haettu postista ja mä olen erittäin onnellinen. Paitsi että mun linssi on aivan märkä ja myös mun jalat ovat aivan märät. Nyt vaan niin äkkiä hakee jostain joku saappaat. Siis mä oon tällä hetkellä ihan super onnellinen. Mulla on saappaat, keltaiset saappaat, ihan sika ihanaa. Ja muutenkin oli ihan sika hyvä palvelu ja totta kai siitäkin tulee aina ihan super hyvä fiilis. Ja nyt mä kelasin nappasta jonkun kuuman juoman tosta mukaan ja lähtee käymään mun YouTube-verkoston toimistolla. Ja sit mä täytyykin jossain vaiheessa lähteä himaan. Siis missä kerroksessa mä nyt oikein oon? Takas ylös. Niin, siis mulle tulee pari frendiä tänään yöksi, kun ne lähtee huomenna aikaisin tuolta Helsinki-Vantaan lentokentältä. Olisiko ollut Hollantiin? Ja ne tulee mun luo yöksi. Niin mun täytyy käydä vähän siivous, koska mun kämppaa tällä hetkellä kaos. Siis voitko niinku tulla? Mä tulee pissat ihan just housuun. Hei! Moi. Terveisiä sadekaudelta. Joo. Tai jostain muualta. Moi! Moikka! Mikä pieni sinä! Moi! Ihana! Hän on täällä vastas. Nyt alkaa mun tilauksen unboxaus. Mä oon oikeesti niin fiiliksissä. Siis mä ihan sika harvoin tilaan netistä kamaa nimenomaan sen takia, koska mä en ikin tiedä, että onks ne mun sopiva kokoisia, koska mun on vaikea löytää niinku omakokoisia vaatteita. Nyt mä vähän jännittää, mutta mä oletan, että tai ainakin mä toivon, että nää on hyviä. Mun ensireaktio oli jotenkin niinku todella negatiivinen, mutta nyt kun tää on ollut ihan hetken mun päällä, niin mä jopa tykkään tästä. Mä taisin muuten jollain mun aikaisemmalla videolla sanoa, että mulla ei oikein oo niinku miesten vaatteita. Ja nyt ihan tälleen meidän kanssa, te ette niinku tiedäkään kuinka vapauttavalta tää tuntuu, kun niinku miesten farkut, ekaa kertaa varmaan 3 vuoteen jalassa, näin purist mistä. Mä en tiedä sanoinko mä aamulla, että mä kävin apteekissa, mutta joka tapauksessa mä kävin. Mulla on siis nyt ollut jostain syystä, tai siis silleen, että mun unirytmi on aivan päin niin kuin jotain. Sit mä menin niin kuin joskus ihan sika myöhään yöllä nukkumaan ja sit mä yritän herätä ihan sika aikaisesti, sit mä kaikki päivät ihan sika väsynyt. Ja nyt mä oon päättänyt, että mä aion niin kuin laittaa mun elämäni ja mun unirytmini kuntoon. Mä kävin eilen niin kuin jotain ihan sikapitkiä keskustelu internetistä läpi, että mitä kannattaa tehdä. Ja nyt mä oon koostanut niistä semmoisen niin kuin oman suunnitelman itselleni. Niin musta tuntuu, että se toimii, mutta jos ei se toimi, niin mä en enää tiedä, mitä mä teen. Mut nyt mä juon tämmöstä. Tää on jotain perokkaa. Hyi. Tää on muuten... Ei oo mitään hirveen hyvää. Mitä sä syöt? Onks sulla piilotettu siinä sisällä joku herkku? Oi! Pussasitko sä minua? Siis mä en ihan hirveesti oo ikävöinyt Neeroa nytten asuessani täällä Helsingissä, mut jotenkin niinku nytte, kun näkee tämmösen ihanan mustan koiran, niin tulee ikävä meidän omaa mustiloa. Niin Neeroa. Tää on niin söpö, mä en kestä. Litti mä rakastas mä. Meitsi lähti nyt siis tosiaan tästä toimistolta köpöttelemään himaan ja pallottelen tällä hetkellä niinku vaikeiden päätösten välillä. En ehkä jaksaisi tehdä mitään ruokaa itse, kun kyllä on kanaa himassa. Mä voisin periaatteessa tehdä jotain kanapastaa, mutta mä en ehkä jaksa. Joten mä ehkä vaan menen himaan ja
tilaan jotain ruokaa Voltista, koska Volt on ystävä. Mä oon tässä vähän siivoillut, aika hyvältä näyttää jo, vielä pitää imuroida ja sitten tiskit tuolta keittiöstä tiskata pois. Mulla on siis ihan älyttömän kuuma, täytyy varmaan avata ikkunaa ja tää pipo voisi ottaa muuten pois, mut mä en oo siis tehnyt aamuisen suihkun jälkeen mitään mun hiuksille, joten mä voin vähän vaikka vilauttaa teille. Hienosti. Dodi, huh, vitsi. Tuli ihan sika kuuma, mutta oli pakko laittaa tämän pipo takas päähän, koska mä en niinku kestä katsoa mun epälaitettuja hiuksiani. Täällä on melkein siistiä. Toi mun täytyy vielä purkaa, imuri täytyy laittaa pois eteisestä, mut muuten täällä on siistiä! Ja siis tää tuntuu niin hyvältä. Tai siis silleen niinku, pitäis oikeesti oppii elää silleen, että laittais just tavarat aina niinku paikalleen, kun niitä on käyttänyt. Koska siistiskämpäs on vaan niin paljon kivempi elää. Nyt mä aion palkita itteni jollain oikein ihanalla ja maittavalla Volt-aterialla. Mut mä kelasin, että mä varmaan nyt lopetan tämän videon, koska Anna ja Veera tulee mun luokse about tunnin päästä. Tää oli aika tämmönen peruspäivä, mut super kiva, että olit mukana messissä mun kanssa tästä tykkäsit videosta. Jos tykkäsit, paina peukut ylös, tilaa mun kanava ja kommentoi tuolla alas jotain kivaa. Ja no niin, mun somet löytyy tuolta alhaalta. Mutta joo, eikä mitään muuta. Nähdään ne seuraavassa videossa. Moikka!